Onko uusi laji etsinnässä ja kaipaatko uusia haasteita seuraavaan vuoteen? No mitä meillä täällä Aimarautiolla on tarjolla? No muun muassa tämä. Hokotoryu Jujutsu. Tämän kamppailulajin on kehittänyt Aavo Niiniketo ja tämän tarkoituksena on se, että se kamppailu on tehokasta ja yksinkertaista. Peruskurssilla opetellaan turvalliset kaatumis- ja perustekniikat, jonka päälle aletaan harjoittelemaan uusia taitoja. No miksi perustekniikoita hurjan paljon reenaillaan? Se on kaiken perusta. Jos et osaa perustekniikoita, niin ei sinuakaan voida silloin heittää. Kun peruskurssin setit on käyty läpi, niin sen jälkeen lähdetään treenaamaan jatkotekniikoita. Yksin tai parin kanssa. Kelle laji sopii? No aloittele tietysti. Täällä opetetaan varmasti kaikki, mitä tarvitsee tietää jatkoa ajatellen, ja sen jälkeen aletaan rakentamaan palanen palaselta seuraavia taitoja. Aikuisille, jotka haluaa monipuolista harjoittelua aerobisen kunnon, lihaskunnon tai tasapainon osalta, naisia tatamilta löytyy yllättävän paljon prosentuaalisesti, koska tämä on yksinkertaista ja tehokasta, koosta ja sukupuolesta riippumatta. Laji ei siis perustu voimaan tai kokoamaan tekniikkaan ja ajoitukseen. Kun ollaan opittu kaatumaan turvallisesti, sen jälkeen voidaan alkaa tekemään hetkitreeniä ja muuta vastaavaa. Ja sitten, vaikka kaikki ei ole aina täydellistä, niin se on kuitenkin turvallista. Täällä et varmasti pääse sanomaan, että lajin helppous viehättää. Täältä löytyy aina isompi, taitavampi tai vahvempi henkilö. Tervetuloa peruskurssille ja haasta kaverisi mukaan.